ada punya seheri ya itu. Ja Arto on ottanut sen asenteen, että mennään kunnolla voittoon saakka ja otetaan keskeltä vähän pitempi matka maalilinjalle. Nyt alkaa ehkä toistamaan.
Minä itse jättäydyn pois aktiivisesta työelämästä erittäin pian, mutta toivon, että tämä traditio jatkuu Lapin ammattikorkeakoulussa. Ja tuossa alhaalla äsken sanoin, että oikeastaan olisi voinut toivoa yliopiston voittoa sen takia, että ensi vuonna, jos tämä traditio jatkuu, yliopistolla on vastassa Lapin ammattikorkeakoulu, joka on entistäkin RAMKia selvästi vahvempi, että ei muuta kuin harjoittelua. Kiitos. Täällähän on vielä iso mahdollisuus mennä ulkomaalle edellä Tornionjoessa reenaamassa Kemijoessa. Onko Markuksella vielä viimeisiä sanoja tähän? Eikä tuo Matin homma, että tietenkin sikäli ensi vuonna on helpompaa, että ne omistaa näitä pikkuprojekteja siitä Lapin ammattikorkeakoulusta. Eli Markus Aaltopuolista lupaa, että yritämme kaikin keinoin, niin joella kuin kabineteissa ensi vuonna Lapin yliopistolla voittaa tämä. Erityisesti kabineteissa. Erityisesti kabineteissa. Kiitoksia osallistujille katsojille. Ja pullaa on vielä. No niin, onnistuin. Kiitoksia.